Tässä alkaa tapahtumaan semmoista, että siitä tuli 2 poikaa vai veliksi ja sitten toisella pojalla niin niitä alkaa tulemaan niitä syntymäpäiviä. Ouch. Mä tarvitaan minä viemään niitä hakemaan niitä meidän syntymäpäivätavaroita. Missä teidän edes poikanne on? Minä olen olen täällä. Tarvitaan vaan ensin mennä nukkumaan. Joo, minä vaan. Okei, mä menen nyt nukkuun. Ani kylpy. Äiti, voisitko laittaa kylpyn päälle? Isi laittaa. No niin, nyt se on kylpy päällä. Näkyykö tää tsalka? Tääkin tarvii mennä. No okei, mä pesen nyt teidät. Olen valmis. Pitäisikö meidän mennä suihkuun? Pitää se. Okei, mä oon jo valmis. Okei, kuunnellaan sut viinalla. Okei. Mä taidaan mennä nyt syömään niitä ruokaa. Tuon vois laittaa tosta pois. Vaikka tosta. Joo, mäkin taidaan mennä nyt. Valmis. Mäkin taidaan mennä nyt. Au! Talokin kokonaan kiikasi. Mä menen sitten seuraavaksi. Valmis. Tiedän, että sen takastumaan, että en ole ilkeä. Eli se haittaa. Että sen kato. Ja sitten no ihan tyhmä. Mäkin taidaan mennä jo sulle. Mäkin taidaan olla jo valmis. Mä taidaan mennä tässä. Hyvä, ettei jäädä kokonaan kiinni. Mä menen nukkumaan ja hyöris takas. Mennä toimimaan. Joku tippu. Ei se haittaa. Ei mitään väitenkään. Mä jääkään vessalla. Ja mä lähden nyt mennä. Mäkin saadaan olla sitten valmis. Mä käyn vessaan.